Juu! My name is Donkey Kong! Ai me aloitettiin. Joo. Ai, mitkä se alkaa? Missä mä oon? Kuka mä oon? En mä tiedä. Millä mä pelaan? Sä oot joku randomi. Sä pelaat noilla molemmilla. Koska vedetään kontesti. Kilpailu. Kumpi vie? Kaksi sapinaa. Mä oon muuten ykkösohjaaja tällä kertaa. Vihdoin ja viimein. Kaksi. Tähän sen tää on Mario. No ei tarvi olla... Miksi mä oon Luigi? Paska peli, kun on Luigi. Oo. Masentavaa. Masentavaa. Where's my bananas? Ei ollut bananas, niin siellä olikin ananas. Ei! Jotain kanssa kattoo. Juu. Oi, ei ollut vielä kattelut banaanit takaa. Sadisti! Tähän eläinrääkkäys, soittakaa Peta. Peta perkelee. Peta tulee viemään Peten pois. Mut joo. Mä en siis tiedä tästä pelistä mitään. Mä oon pelannut tän joskus 94 läpi. Niin, silloin 20 vuotta sitten, kun tää peli on julkaistu. Niin. Ja siis tää oli yksi niistä peleistä, mikä kaverilta löytyi. Ja tätä tuli siis... montakohan tyyppiä meitä oli varmaan 5-6 aina pelaamassa tätä peliä. Juu. Et jotain kokemusta, mutta ei mitään järkyttäviä. No, kokemusta. Mulla ei mitään muistikuvaa tästä. En mäkään kovin pitkälle niinku 20 vuotta taaksepäin muista, että... Mut itelle tää on aika tuttu peli. En oo kyllä 100% mennyt koskaan läpi, mutta... Siitä on taas pitkä aika, kun mä oon viimeksi tätä pelannut, että se voi olla, että mä oon aika ruosteessa. Jos mä oikein muistan, mä ei koskaan päästy edes tätä läpi. Se on lupaavaa. Vitun lupaavaa. No, miettii nyt, mitä me oltiin, alle 10 vuotta. No niin, aivan. Suurin piirtein 10 vuotta. Juu, aivan. Eihän me nyt tällaisia pelejä päästy läpi. No niin, siis tää on kohtuullisen vaikee. Niin. Tää on aika vaikee peli. Miks tää ei liiku tämmöjä? Ei vittu. Are you fucking kidding me? Eihän tää nyt vittu... Oh god! Missä mä oon? Ei vaan, sulla on siisti kravaatti! Miten ne? Keltane! Miten ne? Sitten se on punainen! Perkele! Minkälainen Didi on? Wow! Vittu on varmaan ikinä nähnyt! Koska kukaan ei koskaan halunnut pelaa homman missä. Kukaan ei koskaan halunnut pelaa tätä, kun se oli taitettu. Sama kenttä. Taas! Ei. Mut tässä kato pystyy hyvin vertailla meidän skillsejä, että... Ei. Oh god. Jengi kattoo samat kentät moneen kertaan, tää on kauheeta. Mitä pähän pyrkis? Kato, sä oot kaikki ne. Tietenkin mä saan kaikki. Vittu, sä oot liian pro, mä en pelaa sunkaan enää. Mä lähen kotiin. Mitä toi on siisti, kun ne bilettää, pääsee kentän läpi? Ropey Rampage. Ei, tästä tulee mukavaa, katoa. Oi, hyvä vai. Mä luotan suhun, että tästä tulee mukavaa. Toivottavasti tässä ei käy silleen, että mä oon jossain tuolla viimeisessä kentissä ja sä oot jossain puolivälissä. Mutta ei se mitään. Sä oot viimeisessä kentässä, mä oon vielä tässä ekas paikassa. Mä en vaan pääse tätä läpi. Miten vittu tää kenttä mennään? Helvetti, ois pitänyt kiinnittää huomioon, kun sä pelasit tämän. No kukaan nyt jaksaa katsoa, kun toinen pelaa, ei kukaan. Mä voin aina hyppää rotkoon. Niin? Oi vittu! Mä putosin vain rotkoon! Oho! Miten sitä sun näin pääskään? Ui saatana, otapa siitä narusta kiinni. Apina! Glitches. Them glitches. Glitch gremlins. Oh, glitch gremlins. Sehän on tuosta AVGN jaksosta. Jaksosta. Jackson. Yks AVGN. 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 Jackson. Oh god, tää tuo pahoin muistaa mieleen. Ampiaiset. Joo, ja kaikki. Siellä se lukee. Löikö se sua vielä? Mä vissiin kuolin tohon loppuun. Et kuolla. Silleen niinku käytännössä kuolin, mutta pääsin kuitenkin läpi sen. Frankius Cabin. Kranke. Vitsi, mä oon niin katellut noille sun vaatteille. Hemmetin apinat. Mitä te oikein duunaa? Miks te ette syö banaaneita? Banaaneita. Ah, siinä K. Katsotaan se. Mikä toi oli? Mistä mä sen sain? TNT! Mä missään niinku kaiken mitä tässä. Sä niinku katot vaan niinku eteenpäin, et katso siihen keskelle. Joo. Sä katot tulevaisuuteen. Pakko kattoo, muuten mä kuolen. Mitä tulee edestäpäin? Oh, it's a rhino! Oh, sylki lentää. No,
Miksi tää ei hyppää pois? No niin on niin hauskaa sen narnaus. Wiii! Ai sä painat nappia noihin, minä täältä pois haluan. Hopla. Oo. Tää vaan niinku... Tää on muuten hyvä mun tälle... Mikä tää nyt? Completionist setille, koska sä juokset peli nää kentät läpi. Mä rauhas kerään kaiken. Juu, oi tää on tämmönenkin! Kyllä, kyllä. Kato molemmat puolet. Se on se PMP. Petri ja Miikan molemmat puolet. Ja kun kuolee, kun tuot paskeja ne tappaa. Onks tää jotain? Taplaa. Kyllä paina tyytä, niin sä pystyt rullaan, niin sä tappaa silläkin vihollisia. Hä? Tyytä? Ah, mulla on väärä. Ah, sulla on Xboxi ohjaan kädessä. Xbox ohjaan kädessä. For life. Xbox for life. Mä painan yytä sillä. Tää ei tee mitään. Tää ei vittu tee yhtään mitään. Ai se oli keksä. Mitäs tää tekee? Ui! Ui satana! Armadillo! Ai! Nyt sattu poskee! Koskee poskee! Nini itkee! Nini lähtee kotiin. Tota kenttä mä kuolen. Yes. Ei se mitään siis. Tää on vaikea peli. Tää on vaikea peli. Mun pitää... Ui siinä on Donkey Kongi. Donkey Kongi. Donkey Kongi. Se on hyvä mies. Tykkäätkö sä pelata sitä Donkey Kongia? Joo. Sä ja... missä sit koosi? Ai vitsi. No niin, saa vähän lisäri. Ai no lisäreet? Joo, jos saa kaikki neljä, niin saa lisäri. Oli vai? Juu. Ai jaa. En mä tommos tehnyt. Tuo oli joku tommonen aarre. It's a treasure. Treasure! What the hell? Tästä tulee vaan mieleen, että tää peli, tässä tulee noin tynnyriä kenttiin, ne on aika brutaaleja. Mä odotan innolla. Innolla odottelet. Innolla odottelet. Tästä tulee hauskaa. Näin joku mulle kerto kommenttikentässä. Joku kerto, joo palatkaa sitä, se on hyvä peli. Miksi Didi lähti karkuun? Sulla oli kiire tänne laatikkoon. Ai! Ai saatana! Mä oon toi tynnyri! Ai vittu, mä oon tätä! Ai vittu! Ai jumala. Mitä sitä täytyy tehdä tässä? Se oli vaan bonari. Bonus stage. Mä luulen, että sä joutut hyppää talas, niin sä kuolet tossa. Ai kato haikala. Hai. Onks sulla hai? On. Ei ku miekka valas. Joo. Miekka hai. Miekka hai. Miekka hai. Hai. Hai hai. Se on japanista. On. Se on japanialainen. Japanialainen kala. Japanien. Oo, oh, uintikenttä. Ei. Mä menin sanoen, hyvä et sä joudut pelaa se. Oh, oh damn. Vois mä skippaa näitä kenttiä jollain? Et tarvi pysty. God damn it. Me pelattais kyllä sitä tiimiä, mut se on vähän jotenkin tyhmää, että ykköspelaaja ohjaa Donkey Kongia ja kakkospelaaja Diddy Kongia, niin se voi olla vähän semmoista sekavaa vääntöä. Ehkä. Ai se on tommonen. Ja nyt mä saan taas pataa heti. Pataa. Mä saan pataan perkele ja Diddy Kongia taas. Ai sattu juhaleukaa. Wow, mä menen se tippuun tossa. Alas. Ja toi Diddy Kong on vähän heikompi, sit se on isoin mölleen pysty tappaa oikein, että... Se on ketterä, niin, mutta se oli vahva. Selectivillä se vaihtoehto. Joo. High five! Oh, I'm rolling! Rolling. Hai. Moi. No. Auto. Minähän otan sen. Au. I want it now! Eikö tässä ole... Mitä? Perkele! Satana! Mä haluun sen! Äiti! Mä haluan sen geen! Miks mulla on semmonen muistikuva, että mä pystyn heittää tätä? Et sä pysty... En vai? Mut pääskään Didi sinne vuorelle, tai sinne vuoren yläpuolelle. Silloin parempi... Köpöis parempi! Kepeis parempi. Jätkä kerää kongit vaan talteen. Totta kai. Mitä niillä tekee? No on se lisäri. Saa yhden lisäri. Kongit ja bongit. Mitäs tuolla Crankis Cabinissa oli? Se vaan kerran viittuilee oikeestaan. Minä olen parempi kuin sinä. Fuck you, Cranky. Kai se jotain tipsejä antaa. Uintikentät. Oh god. Joo. Me tarvittiin puhua näistä jotain. Joo, kyllä. Ja siis meille tuli kommenttikenttä, että DKC:n uintikentät on vitun loistavia. Mä oon aina vihannut näitä. Siis nää on ihan hirveitä. Mä en tykkää näistä yhtään. Mutta kukin tyylillään. Ui, siellä on sun lisäri. Me hakee. Niin menkin. Kuitenkin sen verran lisärihuoraa, että... Aha, se oli sitten lähtenyt pois. No niin, lähti mustekalakin. Lähti sen lisärin kanssa. Kato perkele, uusi elämä! Ilmapallo! Veden alla! Hauke nyt pii!
This is magic! Magica. Magica! Oh god. Sitä me ei muuten koskaan tullut pelata. Aha, okei. Okay. Mulla on se kyllä tossa kova tietokoneella asennettu. Ei pelataanko? En minä tiedä. En mä ikinä pelaa. En mä tiedä yhtään millainen se on. Miten se kuvailee? Se kuvataan niinku isometrisesti. Sulla on QWER. Joo. Ja sitten on ASDF. Ja ne on niinku erilaisia elementtejä, sä yhdistelet niitä elementtejä, että sä saat tehtyä taikoja. Joo. Ja kun sä saat, ja ne taijat, se on semmonen niinku, en sano, se on niinku co-oppi, mut sä voit tappaa omat kaverit. Aah, se on ikävää. Eli jos sinä on jotain taikoja, eikö ne niinku räiski joka suuntaan, niin voi vahingossakin tappaa kaverit? Ne ei sellaan räiski joka suuntaan, vaan sä pystyt targettaa se. Mut just, että sanotaan vaikka, että kaveri on liekeissä. Tai sä heität... Mä koitan niinku hieman miettiä, mä en ole itse pelannut sitä, mutta mä oon niinku nähnyt pari hassua videoa. Mut just tyyliä, että sä voit heittää... Kaveri on liekeissä, sä heität siihen vettä, että se sammuu. Ja sen jälkeen toinen kaveri heittää... lightning spellin. Ja silloin se saa ihan vitusti damage, kun se on märkä se tyyppi vai? Joo. Aa! Ja todennäköisesti kuolee. Okei! Vitu Didi, miksi susta ei oo mihinkään? Satana mulkku! Vitu kääpiö! Kääpiö. Oo. Kääpiöapina. Kääpiöapina. Eiköhän jokukin korjaa. Voi, se on itse asiassa simpanssi. Donkey Kong on niin apina, vai se on gorilla. Ai niin on. Jätkä muisti. En itse asiassa muista. Tai se vaan niinku meni... Se vittu, siis... Mä vaan tutkin. Tuntumasta, se tuli vaan. Mä vaan tutkin. Vahinkoin sattuu. No, detektiivisleikkari. Minä tutkin nämä keissit. Speedrun strats, huhhuh. Ekaa kertaa pelaa niinku 20 vuoteen, niin... Oon hätänyt. Missä vittu mä oon? Missä vittu mä oon? Mitä? Helvetti! Onks mä jossain luolassa? No, nyt mä pääsen ainakin spamata tohon. Ja taas sä kerät sen kongin talteen sieltä. Tottakai. Helvetin tynnyrit pois täältä! Noni! Snakes. Snakes on a plane. Why does it always have to be snakes? Tiedät koko ajan sanoa? Indiana Jones. Indiana Jones! Indiana Jones! Totta helvetissä! Sehän vihaa kärmehiä, totta. Kärmeitä enemmän kuin joo, syöpää. Enemmän kuin mitään, niin kärmehiä. Kato, kong. Sitten kun mä menin tosta, kyllä mä sen kasin sain. Totta, onko se hyvä se uusin Indiana Jones? Neljäs. Jengi vihaa sitä ihan helvetin. Joo, sen mä oon kuullut, kyllä. Mut mä tiedän, että sä dikkaat Indiana Jonesta, niin kerro ihmeestä mielipide. On se siis... Kyllä mä tykkäsin. Mut siis se on just, että siinä käytetään tosi paljon CGI-tä, niin... Aivan. Se syö sitä samaa tunnelmaa, mikä oli. Oli vanhemmissa leffoissa, että kaikki oli, setit oli itse rakennettu ja... Kaikki oli niinku pianoismalleista kuvattu tai vastaavaa, niin... Juu. Se on vähän sama kuin Star Wars ja... Tää alkuperäinen saaga ja tai trilogia ja sitten tää uusi trilogia. Juu, aivan. Et se on vähän sama juttu. Eli fanit voi olla vähän, että ne... Fanit vetää herneet nenään, mutta so fucking what. Se oli kuolema. Legit kill. Sä oot kiitollinen, että se oli mä, joka kuolee ensin. Sä oot kiitollinen tosta. Pitäisikö mun liikkuja? Ei game. Okei. Okay. SNES mietti, että miten sinä nyt menikään. Mä yritän tässä hahmottaa, että millä napilta teki taas mitään. Mä kato. Box. Mä voin miettiä, että mitä nämä hiton gorillat ja apinat duunaa, että ne ui täällä ja hei kato, täällä on joku tynnyri riko taas. Paskaks vaan. Mitä entä ehjäks? Siellä on koo. Mä muuten dikkaan hirveästi tää suintikentässä, niin tässä ei olla ihan keskellä ruutua, vaan sä oot pikkusen tuolla laidassa, niin siinä on hankalaa tietää, mitä tulee. Oh shit, se tulee. It's coming right after you! It's coming right for us! Boom! Mä tarviin niitä sinkoja kalastukseen. Mitäs tuolla? Niitä uppoo nopeampaa. Pitäis ottaa chimpoleja nelille, että... Nyt kalastetaan. Oh! Pane sitä kalaa! Oi! You like that! Oh, you like that! Take it in thing. Sä tykkäät tästä niinku sun mutskin dikkas. Ai vittu, kun mä mennään ensin, niin jätkä löytää noin kaikki sitten. Totta kai. Oi. Ehkä sun pitäis kuolla jossain vaiheessa kerran. Niin, et sä meet mun ohi, totta joo. Eikö sä kuolit itseasiassa? Niin kuolinkin, nyt sulla on oivat tilaisuus.
Itse asiassa se ei, mä kuolin. Ai niin, vittu. Niin, mä unohdin jo senkin. Huutelin, että minä kuolin ensimmäisenä. Oh. Hyvä. Ensimmäisen loikeen. KO, knock out. Knock out punch. Knock the fuck out. Mitä käy muuten, jos on toisen kala? Ei mitään. Miksi Dizzy on tästä? Kalaa siellä sellainen, man. Okei. Okay. Oi, sulla on mun veli. No, mä jään tänne. Tulee käy hakeessa. Odota. Mä otetaan sen kalan kiinni ees kerralla. Hymyille menee karkuun.